Hello! Mä oon Patva ja ne jatkuu nää TikTok lifehacksit. Kommenteissa on sanottu taas 2 ja mä oon ottanut itse 2. No me voitais aloittaa vaikka tästä, että pullo on täynnä vettä ja sit laittaa paperi ja sit sieltä ei pitäisi tulla mitään. Ja me voitais vetää se niin jolosti, että mä teen sen tässä. Eli jos ei se toimi, tänne tulee hyökyaalto. Laitan nämä hetkellisesti. Kiitos. Pois. Mulla tuli semmonen kutina, että mä en saa tää toimimaan ja mä tuun kastumaan heti tähän alkuun. Täytetään tää ihan piripintaan. Okei, nyt se on piripintaan. Ja nyt, kun mä toivon, että tää paperi toimii tässä samalla tavalla kuin noin muuten. Sä rikot siinä. Mitä sen pitää tehdä? Musta niin tuntuu, että tää tuu toimimaan. Toi on niin... En mä luota tohon! No niin, koeta. Talonen valmiina kylpyyn! No. Kumpikaan ei ole valmiina kylpyyn. Tuolta tulee jo pisara. Moi ei. Tämän voisi tehdä myös lavuaarissa. Hetkään, en tiedäks mitä? Oh! Oh! Ei se toimii tänään, taikuutta. Ehkä vessapaperista saa korkin vai? Tää ilmeisesti, mut mä en sitten tiedä, jos ravistelee, mitä tapahtuu. Ja tässä mä en todellakaan ravistele. Entäs mä kävelen koko matkan näin? Et kävele. Katsotaan, mitä tapahtuu. Mä sain käveltyä koko matkan tänne, sit mä rupeen shit. Hetkonen. Mä oon positiivisesti yllättynyt. Se toimii. Se on perfecto. Mä en saanut niin sanottua aamusuihkua, koska mä en ois halunnut sen jääkylmää vettä. Eli sitten täällä olisi niinku just, että teillä ei ole omenapuuta, tai teillä on, mutta teillä ei ole mehustinta. Tai te ette muuten vaan halua ostaa kaupasta kallista omenamehua. Te voitte tehdä itse. Joo, anna mä käyn hakemaan sulla omenat pihalta. Niin sieltä mummon puusta. No, jää. No tota... Oletteko ikinä kuullut näin kovia omenoita? Tolonen kai kuulemma aivan järkyttynyt. Eli mun pitää nyt vähän aikaa odottaa, että nää pehmenee, koska nää kirjaimesti näin. Hei, sieltä tirskui. Tuntuu oikein tosta. Ku kylmä. Ilmeisesti omenan sulamisessa menee niin kauan, että mitä jos laittaa nää vaan niinku tähän? Ja näin, sit mä välillä puristelen niitä tässä niinku aina väliä sille. Ja sitten tota, tehdään tässä välissä joku toinen, koska muuten mä joutuisin istumaan tässä silleen. No, sitten kommenteista pyydetty. Eli noin 2 oli, tai no itse asiassa jos sanotaan noin tarkkaan, niin kyllä tota pullojuttuukin. Eli 3 oli teiltä ja 1 oli multa. Saatte propseja lisää. Pringlersissä. Pitäisi olla jonkin sortin dippejä. Ja näitä on siis montaa eri Pringlersia. Täällä on varmaan 5 tai 10 eri Pringlersia, missä pitäisi olla erilaisia dippejä. Let's see. Ja jottei kukaan voi sanoa mulle, että se on se uusi design, niin... Kattokaa tätä! Siinä on uusi design, siinä on vanha design, joten hehehe. Kukaan ei voi väittää, sillä on väärää Pringlersia! Tää on itse asiassa ihan identtinen, paitsi tässä on vaan tomaatti ja Texas, mutta muuten se on sama. Joten se ei vaikuta. No niin, kuunnella aikaa, onko se pohjassa. Koputa vähän. Ennen kuin sä avaat. Onko se semmoista feikki? No. No niin, avata. Missään ei lue sisältää dipin. Jos se sisältäisi dipin, se pitäisi lukea ja näkyä tässä. Okei, avata. Herkku. Nyt sitten voidaan katsoa vähän niinku silleen, että no. Venä. No niin, koputa sinne. Okei. Okay. Aika on tuolta kuulostaa, tyypit. Mitenkäs tämä vempele toimi? Se jäi jumiin. Napeen, että mä haluun mun dipi. Se jäi jumiin. Ei hieno tuosu. Kiitti. Tämä ei nyt oikein ole toimii tää vempele, mut mun ei varmaan tarvitse saa sitä kokonaan, koska me voidaan katsoa täältä silleen. Onko sun fanituotteet? Onko sun fanituotteet? Ei ole. Joo, me voidaan niinku tästä nyt kuitenkin katsoa, että kattokaa sen sisälle. No, täältä on silleen, hello, jos mun silmä näkyy, mä näen kameraa. Okei, okay, hei. Niinku silleen niinku... Et sä oo se dippi. No niin, en olekaan, eli täällä niinku... No tyypit, missä on mun dippi? Missä mun dippini on? Ja toinen pori. Where's my dippi? Okei, me vetoo toinen. Nää on muuten mun lempparimaku näistä. No, by the way. Ilmeisesti tää purkki on pysynyt kiinni, mut kattokaa tätä. Kuka? Onko sulla tota jotain sanottavaa? Kuka kehtaa? Mut joo, täällä on taas... Ostit sä
puoli syödyn purkin? En. Okei. Okay. Täällä on taas Älä soita sitä noida. Ruu vaan. Avaa se. Mikä dippi tää pitäis olla? Mä ees tiedä. Vahosta tuli dippi vaan. Noni, noni. Kuka siellä on? Miss on dippi? Täältä voi sinne. Mä oon nyt tuhonnut kirjaimellisesti 2 Pringles. Oho, se ei ois korkkipuoli. No ihan sama. No se tuli mal... No... Joo, I don't know. Mä sanon vaan suoraan, että ei kannata ihan kaikkeen uskoa, mitä netissä näkee, niin kuin esim. Tämä. Eikä ei toimi. Miltä näyttää. Ja sitten täällä on taas kommenteista pyydetty, eli meidän pitäisi taas saada näitä stressileluja. Tällä kertaa banaanista. Eli te laitatte limsaa ja sitten sinne suolaa. Ja sitten 24H ja hoo, stressilelu banaani. Ihan kun mä olisin nähnyt noita banaaneja jossain kaupassa. Nimeltä mainitsemattomassa. Jep. Lelukaupassa niin sanotusti. Jep. Tiger. Jep. Eli toisin sanoen, tänne pitää laittaa todella paljon limsaa, jotta tämä meidän banaanimme hukkuu sinne. Eli näin, banaanää, ja sitten mä oon kuitenkin tehnyt ihan kaikki nämä vaiheet, joten ei voi siitä väittää, että tekisin väärin. Ja sitten tällä kertaa, että kukaan ei voi kommenteissa, sulla ei ollut sitä lappua! Niin mulla on nyt se lappukin tässä, no niin 24H. Tehdäänkö tässä välissä nämä omenat? Joo, tehdään omenat tässä vaiheessa, kun tämä on, mitä käy. Tämä on 24H. Ei, nyt nämä omenat on sulanut. Nämä on hyvin tällaisia niinku... No, semmosia, että mä heittäisin roskiin, jos mun omena olisi tällainen, mun pitäisi syödä se. Mutta joo, ideana... Niin, mikä haapa tsutsut sun pitää olla tässä? Mä oikeesti, mulla ei oo voimia puristaa nää luja. Oi, nyt siellä tulee. Nyt siellä tulee. No joho. Wow. Okei, siis mä oikeesti kiellän tätä omenaa tässä, niin kuin jotain paperin palaa. Okei. Siis mä oon hyvin ihmettynyt, että tää oikeesti toimii. Miksi se niinku käyttäytyy niinku liimassa? Niin se tolleen niinku siiliseen. Siinä on niinku poreita. Voi pöytäparka, mitä jouduttais kokemaan? Anna mulle biitti. Ootko niin ihan varma? No yhä. Ei kiitos. Oho. Tää on niinku limsapullon ois avannut. Se on oikein kuvahahti. Joo, tää on kokenut parempia päiviä sisukseltaan. Oho, onks tää ääni sun nyrkki? Vai se omena? Mun pakko sanoa, että mä en oo varma kumpi se oli. Mä veikkaan, että se on se omena. No toivottavasti, kun se on kivujaa. Mä en halua hedelmälihaa tänne. Mä jätän parhaani puristaa kaiken tai kuppiin, mutta mun pöytä on juonut yli puolet tästä jo. Pitää senkin saada. Toinen finni. Se on taas siinä finnin. No kuka sieltä nousee? No kuka sieltä nousee? En mä tiedä. Joku sieltä tuli. Tolosen veli. Molonen. Ei ku... Kos omena M. O M? Molonen. Niin ne ei oo omenoita, ne on omena. No haisee omenalta. Ja idea on saada tuoretta omenamehua. No. Munkin. Maistuu just siltä. Maistuu siltä, että se on kirjaimellisesti ollut pakastimessa ja sulanut. Ei, ja mä en tykkää. Mä tykkään. Mä en tykkää. Kun nää omenat, ne on tosi mehukkaita ja kirpeitä. Ei kyllä oo. Enää. No ei enää ne oli. Tää toimii, tää on silleen perfecto, jos tykkäätte laimeesta omenasta. Nyt sitten otetaan tätä kaveria. Ilme oli, että nyt on mennyt 24 tuntia. Jostain kumman syystä... Hyi. Mikä toi on? En tiedä. Onks se toi? No varmaan. Mä otin just korkin pois. Mut joo, jostain kumman syystä mun banaanini ei oo muuttanut väriä ja se ei näytä lelulta, vaan se näyttää samalta banaanilta kuin se oli tänne mentäessä. Nyt se on vaan vähän limasempi, koska se on limsassa, mutta no, voidaan me silti koittaa, miten... No, se halkesi. Juu. Onks se homees?
Se on imennyt sen värin tonne. Voidaan me koittaa silleen, että se pitäisi olla stressilelu. No voidaan me tällaistakin stressilelua leikkiä, no, että... Helpottaako stressiä? Paistetaan! Tuo on varmaan hyvä! No sun taustaäänet saa tämän maistua ekstra jäljettävältä. Sori, olisiko mun vuoro? No. Mikä ihmeneen? Tee banaani Coca-Cola. Ai jaa. Mut joo, kyllä tällä varmaan normaali banaani saa stressilelun, kun te vaan likaatte kädet ja sit oot siihen. Mut joo, tämä stressilelu ei toiminut ja viaton banaani meni täysin pilalle. No, mitä tahansa kokeilun vuoksi. Banaanin uhraus on hän saa levätä rauhassa roskiksessa ja miiveen banaani. Eikä ei toimi. No, miltä näyttää? Siitä ei tullut semmoinen kiva lelu, vaan se on banaani. Sä et voi taikoa ruuasta lelua. Se on mahdotonta. Me ei osata taikoa. Kyllä siitä kananmunasta tuli se yhdessä jaksossa. Niin, Pimpo. Ja sekin meni rikki, kun se tiputti liian korkealta se etikka kananmuna. Ja tolosesta tuli tolonen. No, tolonen on ihan eri asia. Se ei ole ruokaa. Tässä oli taas näitä. Toivottavasti tykkäsitte, muistakaa painaa mätimätiin. Muistakaa laittaa tilastaa kelloa päälle ja... Aika disgusting tältä edes olis. Bye bye! Heippa! Tvin, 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 tv